Morjesta, moi ja tervetuloa seuraamaan uutta Adventure Quest 3D-videota. Niin kuin kuvasta näkyy, niin tämä video tullaan kuvaamaan testiserverillä, eli PTR-serverillä, ja se lyhenne oli, mitä se tarkoittikaan sitten. En mä sitä muista enää. Just mä sen luin, joku Real Test Realms oli kai, tai joku tämmönen. Mutta siis ei siitä PTRstä sen enempää. Tässä videossa tullaan testaamaan tulevia klasseja. Mun ei ole tarkoitus tehdä tästä klassista, mikä mun nyt on päällä, eli Necromancerista videota aikaisemmin. Siis pelkästään. Siis tämähän tuli aikaisemmin, tämä Necromanceri. Ja niin kuin joku ehkä, tai ei varmaan kauhean moni, mutta Twitterissä kuitenkin mä laitoin kuvan tuossa takaperin, joku varmaan kuukausi, niin laitoin kuvan siitä yhdestä, kun mä summanasin sen skeletonin ja tälleen. Niin mä päätin, että mä en tee video, mutta nyt kun näitä klasseja on useampi, niin mä teen nyt sitten videon. Ja näistä ei tarvitse tällä hetkellä mikään olla vielä live-serverillä. Tässä on 4 klassia, 2 on samanlaisia, suht samanlaisia. Ja näin. Ja tässä testataan ne klassit siis. Ja testaan ne näihin tämmöisiin pieniin hirviöihin. Ja voisin ehkä testata tuohon isoonkin, mutta aloitetaan tästä pienistä. Mä en sano varmaksi vielä noista isoista, että testaanko mä niihin, koska välttämättä ei tarvitse testata. Ja pahoittelut, en kyllä toista kertaa tule varmaan pahoittelemaan enää, mutta tästä ei kuulu näppäintä ääni, koska mikrofoni on ihan vieressä ja se on pakko olla, koska en aio käyttää headsetin mikrofonia. Ja noin. Ensimmäinen klassi, mä nyt näytän sen, vaikka se on mulla päällä. Oho. On siis Necromancer, niin kuin mainitsin jo. Ja noita nyt ei tarvitse varmaan lukea, että skillsista voi nopeasti katsoa, mitä tässä lukee. Mä en nyt tällä englanniksi vääntää, mutta miten mä oon testannut nämä klassit etukäteen jo siis. Ja tää nyt ihan tavarana, tää autoatakki, ja tää taas tekee vihollisen damagea. Ja sit se ottaa viholliselta healthia. Se healthi mä en ole tietenkin selvitellyt sitä, että onko sillä, vaikuttaako se paljon se sun summoa nämä minioni tekee healthia siihen, damagea sen vihollisen, mä en ole sitä testannut, että vaikuttaako se healthi vähän siihen. Esimerkiksi jos se tekee 60 damagea esimerkiksi, teoreettisesti, niin damagea siihen viholliseen, niin ottaako tämä 60 siitä vai miten se määräytyy. Mutta kuitenkin tämä ottaa healthia mun käsittääkseni vaan silloin viholliselta, jos sun summoa nämä toi minioni on tehnyt siihen vahinkoa. Ja sitten seuraava skilli on damage over time. Niin kuin varmaan näkyy, inflict an enemy with necrotic decay. Ja sitten se laskee muistaakseni armoria. Ne näkyy tuolta paremmin tuota skillistä, kun laittaa hiiren sen tai kursorin siis ton ikonin päälle. Ja sitten on tämä, mikä summonaa sen minionin. Ja sitten se hakkaa sitä vihollista. Ja sitten on tämä, miksi näitä kutsuttiin, ultimate skilli, joka summonaa isomman minionin sitten. Ja siinä lukee jotain lisää. Ability to taunt groups of enemies. Eli taunttahan tarkoittaa sitä, että ne viholliset iskee sitä minionia. Ja nyt testataan tätä käsiä siis. Ensimmäistä kertaa videollani. Ja katsotaan nyt nämä nopeasti vielä tästä, koska tässä lukee paremmin. Ja muistuttaisin, että kaikki nämä klassit, jotka siis ovat, joita testaan tässä videossa, saattavat tulla muuttumaan vielä ennen kuin sen live-serverille sitten saapuvat joskus. Tuossa ei oikeastaan mitään tärkeää tietoa. No tuossa lukee tuo Decay Damage Over Time, tuossa lukee Armor Break ja siinä lukee se Lover's Armor. Ja sitten on, no tuossakaan ole mitään tärkeää. Eikä tässäkään oikeastaan. Mä nyt zoomaan. Näytän teille näitä animaatioita nimittäin. Tämä on kakkosen animaatio, tämä äskeinen. Tämä ihme liila violetin värinen on autoatakki siis. Ja kuten näette, se on vähän erilaisempi niin kuin onkin hyvä ollut. Ja niin kuin näette, mä käytän tätä kakkosta. Mähän en saa healthia. Se on, että kaikki varmaan näkee sen. Mutta nyt kun mä summoonaan tästä nelosesta tämän minionin. Ja se iskee tai sen pitäisi hyökätä siihen. Mä en tiedä hyökkääkö siihen edes. Se muuten ei hyökkää siihen nyt.
Outo juttu. Se varmaan bugitti tai jotain. No, otetaan testiserveri. Mennään tänne päin mieluummin. Ehkä se sitten onnistuu siihen hyökkäämään tai jotain tällaista. Mä en tiedä, mitä siinä kävi. No nyt se iskee sitä. Ja nyt mä saan healttia. Tuossa näkyy tuolla... No se ei ole ehtinyt tuohon hyökkään vielä, niin... Joo, nyt mä saan 10 healttia. Ja te näette sen kyllä. Ja... No loppu nyt, mutta otan tuolta lisää. Sitten on, toihan ei siis paljon healttia, mutta on se auttaa sekin. Ja kolmonen on sitten tällainen skilli. Tää animaatio on mun mielestä mikä ihmeellinen, tai kauhean hieno, siis mun mielestä. Totta kai se saa olla mitä se on, ei se animaatio. Animaatio ei tee klassia, totta kai se tekee näyttävämmän sitä. Varsinkin kun kaikki kai näkee ne animaatiot. Itse asiassa mä muuten en ole kiinnittänyt huomiota, näkeekö muut ne animaatiot. Kyllä muuten taitaa nähdä. Tai sit mä en vaan muista. Elaa sinne menee, herra jumala. Mitä tää oikein tekee? Itsemurhaava. Jaa, ei sit tipu kalas. Ehkä. Kolmonen on tän näköinen. Joo, tosiaan. Sitten on vielä tää viimeinen skilli. Joka summonaa siis tämän ison. Ja se auttaa. En mä tiedä paljon se tekee damakea. Kyllä se aika kauan pysyy pystyssä. Mut joo. Katsotaan sieltä kerran toi summonin ton ison kaverin summonaaminen sitten voisi lopettaa tän klassin testaamisen siihen. Tai näyttämisen. Mä en testaa näitä enää. Mä esittelen nää lähinnä. Olen testannut nää jo. No niin, ja nyt katsotaan. Mä teen tuonne tuon ison kaveri. Saakohan toi yhtään näistä hengiltä? Mietin vaan, se hakkaa tuolla kaukana olevaa. Kyllä se muuten taisi tappaa tuo. Mä luulisin. Mua kiinnostaisi mennä nähdä. Katsotaan vielä kerran. Mua kiinnostaa nähdä paljon toi tekee damakea. Toi vitonen tällä hetkellä siis. Tai siis niin kun paljon toi tekee damakea toi niin että mä summoonan. Niin. Laita se vaikka tohon. Hakkaa sitä. No kyllä se aika paljon damakea varmaan tekee, koska se hakkaa totakin tuolla. Oho, se tappoi se. Enkä mä mielestäni iskenyt siihen. Okei, se on tosiaankin, tää on mielenkiintoinen klassi, tosiaan. Ja seuraava klassi on sitten vähemmän mielenkiintoisemmin minun mielestäni. Mä testasin sen nopeasti ja tähän ei ole kauheasti, no tähän ei varmasti mitään kuvia. Skilleistä lukee tällaista. Voin, okei, autotakki, mä en ala selittää teille näitä skillejä, koska mä sanon tässä vaiheessa sen, että mä en tajunnut tästä klassista yhtään mitään. Ihan oikeasti, mä en ymmärtänyt. Sanotaan, että mä en ymmärtänyt ja mä en halunnut ymmärtää. Tää oli ihan outo. Ainoa, minkä mä ymmärsin, on viimeinen skilli, joka ilmeisesti nostaa sitten ton kaikkien noitten. Mitä lukee EALissa on se 50 poveria, Winsta on se Perfect Dodge ja Firesta on se Regeneration Orchi. Ne on mitä mä ainoastaan tajusin tästä. Mutta tää muuten sitten Grassin käyttö oli ihmeellistä. Mä olin sellainen, että ei, mä en ymmärrä. Enkä ymmärtänyt, enkä tuu ymmärtämään, enkä varmaan vielä. Jos ne selittää vähän paremmin nämä skillit sitten, tai saattaa olla, että mä tuun tulevaisuudessa ehkä sitten ymmärtämään, jos mä näen Grassin perehdyn paremmin, mutta... Eli tää oli mulle aika lailla semmonen spämmimisklassi. Että siis pystytään mitään skillejä vaan. Kuten nyt näette, mä näytän tuosta teille. Mä painan kakkosta nyt tätä skilliä, mikä on varmaan toi ER-jutsu. Niin se muuttaa noin skillit tommosiksi. Mä oon vähän ihan pihalla, että mitä tää tekee nyt sitten. Mä saatan ymmärtää ehkä jossain vaiheessa
paremmin näitä skillien tarkoitukset, mutta tai nämä ikonimuutokset oikeastaan, mitä ne sitten tarkoittaa, mutta nyt mä en ole ymmärtänyt. Nyt mä painan 3, se muuttaa noin tolleen. Mä painan 4, se muuttaa noin tolleen. Mä en ihan vielä tajua, että mitä tämä tekee sitten. No mutta ei tuota mietitty sitä, mä ei mennä siihen, tässä tulee muuten liian tylsää, koska mä en oikeasti ymmärrä. Enkä mä, niin kuin mä sanoin, mä en halua ymmärtää. Varsinkaan, kun tää ei ole liveenä vielä tää klassi. Ei ole niin tärkeetä. Ja se ei ole muistaakseni mitään ihmeellisiä nämä animaatiot Partan 4. Se on tommonen 3 tollanen. 2, no 2 tällainen. Hetkonen. Tää on 2. Tää on 4. Minkä takia tää on tän näköinen? Eikö se voisi olla ihan erinäköinen? Mut siis joo, tää todennäköisesti tällä lyhyesti sanottuna, tää laittaa sut johonkin tilaan. Tää skill niin näkyy tästä tälle. Paine 4. Input with fire element. Ja nyt lukee wind. Eli sitten kun mä menen siihen tiettyyn tilaan, niin kuin okei, mä ehkä tajusin jo paremmin, että nyt kun mä oon siinä tietyssä, jos mä oon esimerkiksi Winstainsissa, niin tää kertoo, mitä se tekee se skilli silloin. If fire, joo, jaa. No joo, en mä nyt ihan tajunnut. Mutta te varmaan tajutte paremmin ja ei se nyt varmaan kauhean vaikea tuu ajatain ymmärtäminen loppujen lopuksi on. Mutta kuitenkin, eli toi on, sen verran mä nyt tajusin, että tää nyt vaihtaa sen, missä tilassa ottaa, mikä tosta ensin nyt onkaan. Ja sitten sen jälkeen, kun sä painat jostain skillistä, niin sit sä tavallaan niin kun, vaikka tosta 3, niin se tekee sen hyökkäyksen. Sen verran mä tajusin. Mutta täytyy sanoa, että tää on aika tämmönen hienot animaatiot tässäkin on. Ja tälle. Mutta aika spämmimisklassi tää on. Sen verran täytyy sanoa. Et ei tässä varmaan kauheasti kannata alkaa miettimään, kun tätä klassia käyttää tietysti. Tietystikään. Se nyt vaihtelee noita stansseja koko ajan, kun käyttää skillejä, niin kuin varmaan huomaatte. Ja se ultimate skilli on tämän näköinen. Se tekee monta iskua. Tollain, niin kuin tuossa lukee. No tuossa lukee grants 100 chance to dodge attacks. Eli, niin. Ja tuossa lukeekin se unleash the full power of your knee arts rapidly attacking the enemy from all directions. Mutta sen pitäisi ilmeisesti nostaa sitä dodgeakin kyllä sitten, niin kuin tuttu ninja-klassi varmaan monelle, että dodgeahan pitää olla. Mutta AQV-sähän ei tainnut olla ninjalla semmoista skilliä, mikä nosti 100% dodgea kuitenkaan. All right. Kestä taas vielä kerran tuota 5. Siinä ei ole mitään ihmeellistä, se on näytetty oikeastaan jo. Se on nyt vaan tommonen. Mikä se on? Mut mielenkiinnosta mä haluan nähdä, millä klassilla mä tapan nopeiten ton hirviön tuolla. Siksi mä en testata tuohon. Mut tää, eikö täällä ole heattia? Täällä on aika paljon vähemmän heattia. No joo, 3 kertaa vähemmän heattia. Mä aion testata oikeastaan, no mä en aio ihan kaikkia testata, mä testaan ainoastaan. Niin. Jos meidän ei oteta huomioon tätä ultimatea ollenkaan. Tietysti mä voisin ultimatellakin testata. Joo, mutta seuraava klassi on sitten minun suosikkiklassini, tai klassi, mitä olen odottanut tosi kauan jo. Se ei ole kylläkään piraate, se on alfa-piraate, mutta testataan tässä videossa piraateja ja testataan myös alfa-pirateja, mutta sen verran vaan, että mä näytän erilaisuudet toistaiseksi. Tää kuva on muuten harhaanjohtava. Te tajuatte se ehkä jossain vaiheessa. Miksi?
Mut joo. Tää oli yllätyksellisen hieno klassi. Ja tosi hieno itse asiassa. Mä näytän nää skillit. Mä oikeastaan voisin näyttää ne tosta. Noin. Eli autoatakki, joka ei siis kuluta näitä cold bulletseja, koska cold bulletseja se tarvitse tässä klassissa. Tää sitten laittaa vihollisen tuleen, eli ilmeisesti laittaa doti viholliseen. Ja sitten siinä on 50% mahdollisuus tavallaan niin kuin ilmeisesti se tarkoittaa tässä kohtaa nollata luultavasti Bulletstormin cooldowni, eli tämä on Bulletstormi. Tässä taas on 50 chancein mahdollisuus antaa tälle skillille toi flagshot-mahdollisuus. Eli tämä on se skilli, mikä tekee flagshotin, ja tämä on myös se, mikä lataa noi gold bulletsit, eli kultaiset luodit. Ja sitten viimeinen skilli on semmoinen, joka se summoona noita papukaijoja, ja ne sitten hyökkää ton vihollisen kimppuun. Ja tekee siihen vahinkoa. Ei kuulosta kauhean mielenkiintoiselta, no ei varmasti kuulosta. Mun mielestä kuulosti jo. Niin kuin mä luin etukäteen jo tästä, oliko se nyt eilen tästä Reloadedista, että tätä tarvitsee ammuksia, niin se on ihan mielenkiintoinen. Ja tää on Ranged-klassi. Mä tykkään siitäkin. Totta kai tää on Ranged-klassi. Miksi ei olisi? Ja jos ei olisi, niin sit mä en tykkäisi ollenkaan tästä. Elikkä se autotakki on... No joo. Elikkä se on, niin kuin näkyy noin harmaalla, mä en voi käyttää niitä, koska mulle noita luoteja. Eli mä painan nelosta, ja tuossa on toi mittari. Se tuli täyteen. Siellä se latas. Noin, ammukset. Ja katsotaan tästä nopeasti vielä. Dotti tulee tästä. Ja tästä se laittaa tästä se pistää flagshotin mahdollisesti tähän. Tää laskee movement speedia ilmeisesti. Kai. Mä en tiedä kenen movement speedia. Joo, ja tässä lukee estää liikkumisen, snare. Joo. Eli aloitetaan ihan autoatakilla, nyt näette kuinka mielenkiintoista. Tosi siisti. Se ampuu tällä hienosti. Ei mua haittaa oikeesti tää yhtään, että se tekee tällä. Kyllä mä ymmärrän sen, että se... Ne ammuksethan menee tolleen. Ottaen huomioon, miten tämä kompatti on tässä pelissä suunniteltu, niin totta kai se menee ne ammukset tolleen. Kyllähän tämä niin kuin kaikissa klasseissa on tälleen. Kaikissa casting klasseissa hyökkää taaksepäin silloin. Sä katsot väärä esine suuntaan, missä vihollinen ei ole. Ja sitten tämä kakkoskilli on tämän näköinen. Sä ampuut on se isomman laukauksen sitten ja... Niin kuin näette, noin vähenee tosta. Taas väheni. Ja kolmonen ampuu sarjaa. Se käyttää varmaan kans yhden bulletin vai? Mä katsonut sitä. Joo, kyllä se käyttää yhden todennäköisesti. No tossa lukeekin se ghost. Ja tästä se lataa. Nyt mä näytän sen... yritän näyttää sen flagshotin. No niin, nyt kun toi ikoni muuttui tommoseksi, niin kuin näette, se muuttui erilaiseksi, niin se tekee flagshotin, niin se on tän näköinen. Eli se on tavallaan niinku haulikko, voisi sanoa melkein. Ja äänet on tosi mahtavat. Äänet on aivan 5/5. Mulla ei ammuksi. Tajusin sen äsken. Ja sitten toi parrotti, se on tän näköinen. Sä et voi tehdä mitään tän aikana, kun se hyökkää tuohon. Nyt sä voit taas iskeä. Tadaa, joo. Ei kai tästä sen enempää, näytäis vielä toi... Alfa-piraata sitten, mikä ero siinä on. Skilleissä ei ole mitään muuta eroa oikeastaan. Skillit on aika samanlaiset. Ainoa ero tällä hetkellä siis on toi viimeinen skilli. Siinä tulee toi... Brakini.
iskemään tuohon viholliseen. Ja tässä on sekin sitten vaikka se, se on pelkkä animaatio, muutos. Muunnos siis. Se ampuu vähän mielenkiintoisen suuntaan. Ei oo ammuksi. No niin. Nyt mä näytän millainen tää vitonen on. Se on tällainen siis. Kuolikin heti. Ihan erilainen kuin tuossa tavallisessa piraatissa. Ja niin kuin pitäisi ollakin, koska tähän alfapirateen piti tulla jotain erilaista. Ja jos ei nyt joku tiedä vielä, niin alfapiratehan on siis se klassi, joka tulee niille, ketkä no, maksoi sen tietyn verran. Ei vaan lahjoitti tälle pelille, pelin hyväksi rahaa sen tietyn verran. Niin tota, se on se klassi. Eli se oli, olisiko se ollut se $60 tai siitä ylöspäin. Ja piraattiklassi taas sitten on kaikille. Mutta ei sitä kannata kitistä, koska ne on kuitenkin samat klassit muu aika lailla, eikä... Niin. Niin saattaa tietysti tulla jotain muutoksia vielä, tai siis molempiin klassiin tai alfapiraateeseen. Mä olisin tietysti toivonut ehkä alfapiraateklassiin, koska kuitenkin tämä fantasiapeli, niin mä olisin toivonut, että huomioon, että ampuu sarjaa pistoolista. Mä olisin toivonut, että tämä liekki olisi ollut eri värinen, esimerkiksi sininen. Muista se sopii alfapiraatin kanssa ihan hyvin. Vaikka tää oli sinisen värinen ja... No kaikki olisi sinisen värisiä. Mut... Ei kai siitä sitten enempää. Nyt testataan toi... Tuossa bossilla sit nää kaikki klassit. Nopeasti. Otan Necromancerilla ensimmäisenä. Toivottavasti mä tippun alas. Niin kuin te huomaatte, voi perhana. Täällähän on miekka kädessä. Eikä asetta. Mä voin näyttää kenellekään mun hienoa asetta, niin enää. Isketään sitten. Katsotaan, kuinka nopeasti saa tapettua. Mä käytän kaikkia skillejä. Yritän parhaani. Noin. Tuli siinä. Ja nyt mä aion testata vielä Ultimaten kanssa. Kaikkia klasseja myös. Et niinku kauan kestää, tai siis paljon kauan sen kestää hakata. Mä nyt toivon vaan, että se ei ala iskemään noita, mitkä tuolla on. Pidetään uutimat. Se muuten tekee aika paljon damagea, tuo iso kaveri. Joka on hyvä asia tietenkin. Se riippuu tietysti siitä, että no, nämä on aika heikkoja hirviä tällä loppujen. Sitten vielä otetaan Niniaa, testataan. Mä haluan nähdä, että onko tässä selvää eroa tuolla nopeudella, että kuinka nopeasti tappaa. Näin tässä mitään, niin vaan sitten. Niin pirusti. Vähän tässä on pakko spämmiä, kun cooldownit on menossa, niin ei siinä paljon mitään. No, se heitti tommosen esineen sitä päin. Mielenkiintoista. Mä lalalalalala. Tai oikeastaan... Mä otan sut sieltä mieluummin. Mä en sinne iske, kun tohon.
Tyy tappaa sut vaan ensiksi. Noin. Ja sitten siinä ison kaverin. Se tulee kohta siihen taas. Sitten tää antaa ultimatea ja ensimmäisenä. Otti ne kaikki healtit kerralla, niin kuin tuossa näkyy äsken, että ei lähtenyt pikkuhiljaa se healtti pois. No aika nopea tääkin oli. Ei tää mikään hidas ollut. Siis ultimaten kanssa. Ja sitten vielä alfa pirate kautta pirate. Nyt voisin kuvitella, että tää... Mä lataan noin valmiiksi. Nyt voisin kuvitella, että... Tällä saisi tapettua nopeammin jostain syystä. Ainakin musta tuntuu, kun mä tapoin noita, että tällä sai nopeammin, mutta saatan olla väärässäkin. Kaino ei tällä nyt ehkä välttämättä saa. No ei tää nyt oikeastaan yhtään sen nopeampi ehkä ole sitten, mutta se tuntuu siltä vaan. No gold bullets. Se ei ladannut muuten niitä bulletsia äsken. Se muuten ei lataa niitä bulletsia silloin, kun se ampuu ton flagshotin. Tai ainakaan, että tänne ei pitäisi ladata. All right, nyt testataan tuolla viimeisen skillin avustamana sitten, että hupsis. Et paljon tekee vahinkoa. Kyllä se aikamoisesti damagea teki siihen sekin. Mut joo, tuuriklassi sillä lailla, että täytyy olla tuuria, että esimerkiksi tää refreshaa ton skillin ja tää antaa sitten tähän se flagshotin. Aika nopeasti se meni, mutta ei oo... No, en tiedä, oliko tää sit oikeastaan nopea. Musta tuntuu, että... Siis vaan tuntuu että siltä, että ehkä Necromancer oli kaikista nopea loppujen lopuksi sitten, mut... Niin. Mutta mua tää klassinen kiinnostaa sitten tää eniten tää... Alpha Pirate ja Piraatti. Jos mun pitäisi valita näistä, mikä on vähiten mielenkiintoisin, se on tuo Ninja. Toiseksi mielenkiintoisin on sitten se tosiaankin Necromancer, ja mielenkiintoisin on tämä Alpha Pirate kautta Pirate. Mutta mun kohdalla se on Alpha Pirate. Mutta joo, nämä klassit tuli tässä esiteltyä. Ei tässä sen enempää asiaa. Kiitos kun katsoitte, nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!